Meeri on 26-vuotias nainen, joka on juuri eronnut aviomiehestään vaikeiden ristiriitojen vuoksi. Hän oli lähtenyt ystävättäriensä kanssa laivaristeilylle ja viettänyt vauhdikkaan illan laivan tanssiravintoloissa. Aamulla olo oli kohmeloinen, illan tapahtumat mietityttivät ja yöuni oli jäänyt vähäiseksi. Aamiaisella hän joi useita kuppeja kahvia piristyäkseen. Aamiaisen jälkeen Meerille kehittyi muutamassa minuutissa intensiivinen ahdistuksen tunne, johon alkoi liittyä voimakkaita somaattisia oireita. Sydän hakkasi voimakkaasti ja nopeasti, hengittäminen tuntui raskaalta ja ilma tuntui loppuvan. Hänellä oli voimakas pahoinvoinnin tunne, kädet tärisivät, iholla oli kylmä hiki, huimasi ja lihasvoima tuntui olevan poissa. Ahdistus oli niin voimakasta, että Meeri uskoi aluksi kuolevansa sairauskohtaukseen, mutta noin puolen tunnin kuluttua oli jo selvästi helpottamassa. Seuraavan 2 viikon aikana samankaltainen ahdistuskohtaus uusiutui kerran hyvin voimakkaana kotona ja 2 linja-autossa. Meeri oli hyvin huolissaan terveydestään, pelkäsi samankaltaisten kohtausten yllättävän milloin tahansa ja kärsi jatkuvasti lievemmästä ahdistuneisuudesta sekä pelokkuudesta. Kohtausten uusimisen pelossa bussiin astuminen oli alkanut tuntumaan vaikealta ja keskittymiskyvyn puute häiritsi työntekoa. Meeri hakeutui kohtausten vuoksi työterveyshuoltoon.